Täällähän on jo treenit käynnissä. Näyttää aika vauhdikkaalta. Hei, Madde. Olen Satu. Moikka, terve. Tervetuloa, Roni Leime, moi. Onpa täällä liimaset kädet. Yes. Klippaan pallossa. Yes. Ei muuten, lähdetään kuppiin vauhtaan kamat ja kypärä voi jättää sinne. Tuo pallo messiin sitten. Eli tätä ei tarvita. Ei, sitä ei tänään tarvita. Selvä, nähdään kohta. Yes. Kätinen, niin sun vasen jalka edessä ja sit sä kierrät, sä laitat sun vasen olkapää eteen ja sit sä heität, että tässä tulee semmonen kierto aina, koska siitä se voima tulee, että sä voit tehdä maaleja.